Mistä se johtuu, että sulla aina sattuu tämmöisiä vahinkoja, mutta mulle ei koskaan? No kun lumiaura, se on siinä kehittynyt. Sulle vittu lumiaura, kun lumi! Me lähdetään tänään Inarin kanssa viettään tyttöjen ilta ja te jäätte hoitaa lumia. Se on kun panis rahaa pankkiin, kun pikkulasta äidit pilettää. Tulkaa kyrvät illemmalla ylläkselle häihin kuokkimaan. Emmehän me voi yksivuotiaan kanssa mihinkään häihin lähteä. Voihan me nyt yhdellä käydä kääntymässä. Mikä tässä voisi mennä vikaan? Jos sulla on hetki aikaa myöhemmin, niin minä voisin näyttää vaikka paikkoja. Kittilän runkkarit. Mistä lumiaura on? Ehkä sä ruot. Mitä teet kyrvät nyt käpiin otitta matkaa? Ei kai sitä toon ikäistä voi yksinkään kotia jättää. Se mitä tapahtuu tyttöjen illassa, jää tyttöjen iltaan. Sulle tosiaankin muuttu. Tosin kuin eräät. Lapsilukkoa tässä on se. On. Vitut ole. Inarin tapa.